Hei. Hei. Ette nyt voi vaan kasvaa tässä tälleen, hei. Onks tää nyt ihan laillista, hei? Hyvää huomenta. Kello on 5 aamulla. Olen lähdössä Ranskaan kisoihin Kertin, Mikan ja Arttu Koirasen kanssa. Meitsi on eka mestoilla. Pitäis saada tää jäätävä lätkälaukku nyt jonnekin. Ja sitten lähdetään lentoon. Eka lennetään Pariisiin, sitten lennetään sieltä Montpellieriin. Arttu. Heti kamera. Heti kamera. Kyllä. Sä et tuu välttyä tältä kameralta tän reissun aikana. Ei varmaan uusi puhelin. Joo, jep. Mika tulee varmaan kans tunkee kameraa sun naamaa aika hyvin tän reissun aikana. Niin tulee varmaan. What's up? Huomenta. Mä en tiedä, että säkin oot täällä lennolla. Joo. Mä oon täällä lennolla. Sohviskuut on tuomarina. Mun arvaus meni oikein se, että sanoin Artulle, että tulee varmaan Mikaltakin tulee kamerat heti naamalle. Ollaan niinku kollegoita. Me tullaan molemmat Artun naamalle. What's up? Ai, mitä sä oikein kuljetat tuolla? Kaikkea tarvittaa. Sketchin näköinen. Mitä kuuluu? Hyvä kuuluu. Väsyttää vähän. Joo. En saanut paljon unta. Joo, mulla on vähän sama. Meitsi meni nukkuu 12 ja heräsin 4. Lentokoneessa ehtii nukkua. Joo, näin on. Niin kertoo eri lennolla kuin me. Niin ollaan. Mä menen Amsterdamin kautta. Mitä te menette Pariisin kautta? Joo, Pariisin kautta. Niin. Jep. Mut eiks meillä ole Niin, sulla on itse asiassa tässä sekin. Joo, mulla on KLM. Joo, onneksi. No, koko gängi kasassa. Kuka kiipee tästä seinä ylös? Kuka osuu ylimpää tollaseen? Kuka hyppää tästä pois ulos? Onks tossa mitä? Ai se on reikä, mä luulin, että siinä on lasi. Aika paha. Kuvaa kun mä juoksen tota pitkin. Jackass. Se on niin paljon jengiä. Sä näytät ihan semmoiselta kiipeilijät, kun sulla on toi mikä toi kypärä. Magneesiumit. Milloin? Kysyin. Nyt tultiin Montpellieriin, mä sain mun laukun. Ja muutkin sai. Jännitysnäytös tää on aina. Mikä se vinkki oli tässä hihnalla? Niin joo. Et mitä lähempänä on seisoo tätä hihnaa, niistä nopeammin omat laukut tulee. Et kannattaa seistä aina ihan siinä vieressä. Ja mitä enemmän sä pystyt blokkaa silleen muita ihmisiä samalla, niin se parempi. Sitä nopeammin se laukku tulee. Ja jos sun laukku menee tämän kierroksen ympäri ja sä et saa sitä, se ei tuu toista kertaa. Joo, jep. Se vaan hävii backroomseen. Sitä ei enää ikin tuu. Mä menen Etikin kämpille ja nää menee niitten omalle kämpille. Saa nähdä. Mä en yhtään tiedä missä se mun hotelli on, mut ehkä se selvii mulle pian. Mä en mennytkään vielä sinne mun hotellille. Mä tultiin tänne. Artu ja Mika ja... Tervetuloa. Jos me nyt jäädään jumiin, mä vittu sekoon. Me jäätiin nimittäin Madridissa. Se oli jumiin hissiin. Mä meinasin sekoon. Se oli kyllä ahistavaa. Mika sekos. Mä olin silleen, mä alan kohta mätkin ytimessä, mä en kestä tota. Se oli kyllä hirveet. Okei, täällä on tällainen. Sitten tsekattiin äijien kämppä ja oli ihan makea kämppä. Safkattiin vähän mäkkäriä. Hei, vielä olisi vikat chanssit ilmoittautuu ekoille skuuttileireille messiin. Ne alkaa ensi viikolla. Ja tässä on kaikki päivämäärät kaikille leireille. Ja me ollaan saatu Finscooterilta, Etikiltä, Anonymoukselta ja Koivulta ihan sikan kaikkia palkintoja, mitä jokaisella on mahdollisuus voittaa. Joten kannattaa tulla leirille. Nyt me saatiin safkattua. Mennään tsekkaa se kisaparkki. Ja sitten mennään sen jälkeen ajaa yhteen ihan sairaaseen parkkiin. Mä näytän teille rumman. Äijä lähti. Ui saakeli, menisi kaatuu. Tässä on niinku tää Spaini. Täällä Fisessä on niinku 3 eri kisaa. Täällä on parkki, street ja sitten täällä on Spaini kans. Näyttää kyllä aika hyvältä. Rupee ihan jännittää. Tulee sellainen hyvä niinku lämmin tutina tässä. Nyt me mennään kattoo vielä noin... Turpa kiinni, mä kuvaan. Et pitää matkaa. Okei, mennäänkö kattoo street-mesta? Mennään paita. Nenäkarva check. Aina. Ui, Suomen seksikäs kuuttaja. Tuo peräkärry oli kyllä vähän isompi, mitä mä luulen. Siellä näkyy. Onks kommentteja? Crazyn näköinen. Hei, oot sä joku vlogaaja? Oot sä joku vlogaaja? Taas. Saa joka kerta. Jep, aina. Mun mielestä näyttää hyvältä.
Tosi erilainen mitä on ollut aikaisemmin niin kuin Espanjan noissa Madrid ja Barcelona-kisoissa. Mun mielestä Madrilona ja Barcelona niissä kisoissa on mun mielestä ollut aika silleen yksinkertainen, aika silleen kaikki on ollut vähän samanlaisia. Niin tässä on niinku aika paljon kaikkea eri juttuja. Siinä on vähän ribulia. Kalat kun se kesken rani levi tonne mutaan. Jep. Tää on niinku melkein versi. Mutakylpy. Mikä tää on? Mikä tää on? Tää on varmaan paras kisaparkki, mitä ikinä nähnyt. Siis kattokaa tätä. Kattokaa reilissä tuolla, Rainbow on vaan tehty tolleen. Sitten tossa boksissa ne oli sillä, me laitetaan vähän ledgeä siihen vielä. Ja siis tuolla on tollanen karva. Siis tää on ihan, tää on mun dream come true. Tää on uskomaton. Tää on mun märkä uni. Nyt mä oon vähän kaduttaa, mä en tullut parkkiin ihan vaan äijä. Okei, mun pitää kyllä sanoa, että tää on ehkä sellainen parkki, missä mun sale ja vahvuudet saattaa päästä näkyviin. Mä veikkaan, jos Oivo pitää hauskaa täällä, niin se on hyvät pisteet. Mika ja Kertti lähti takas niitten B&B:lle. Me ollaan nyt menossa kuulemma Euroopan isommalle parkille. Lähdetään kattoo millainen meininki siellä on. Ollaanko me sen verran kiireessä, mä kerran ottaa tästä kuva? Ei. Ei tosta kyllä näkynyt vielä mitään, mutta tuo että näyttää kyllä sairaan. Ok, siis terve. Tää on se missä Elias oli ajaa, joo. Pikkanen mesta. Eiks tällaisia voisi olla Suomessakin? Kakkospäivä. Meitsi just heräs. Tällainen aika crazy hotelli oli varattu meikälle. Mä nyt saa Kampalaa. Ja sori, ettei tullut klippejä sieltä parkilta. Mä ajattelin, että mä voisin kuvata sieltä ihan kokonaan se vlogi. Loppujen lopuksi mä en sit kuvannut sieltä kokonaista vlogia, mutta tässä vlogissa on klippejä sieltä. Sitten tuli ekat street-harjoitukset. En kuvannut itseltäni mitään klippejä, mutta tässä on Hjalte Hansen, Tanskan paras skuuttaaja. Sitten tässä on Lucas Di Meglio, joka veti tällaisen reili-gäbi-reili. Tai siis boardi-gäbi-boardi. Ja sitten tässä on David Senkyr, joillekin kanavakatsojille ehkä tuttu tuolta Tsekki-videosta. Se veti aika hyvällä tyylillä. Ja tässä oli vielä yksi yritys tuolta Di Megliolta, otti tällaiset pahat pannut tossa tempus. Ja joo, tässä on sitten Matis Neirod. Ja siis tää on tällainen kunnon mega-kombo skuuttaaja. Veti tollasen kombon tosta. Ollaan menossa kisaamaan huomenna. Moi. Nyt me ollaan täällä. Vihdoin viimein tulee klippejä täältä parkilta. Mä oon ite delannut ja Mikalla on nilkka murtunut ja Arttu on huono, mut kertoo ihan liekeis. Mulla on temppuja. Mä pari temppua. Joo. Pistää suoraan joku linja. Suoraan? Joo. Tästä näin samalle klipille. Joku sellainen linja niinku tonne päätyy ja takas, mikä menee ekalla. Ok. Okei, mä koitan pysyä perässä. Kuvaus on 5/5. Sieltä. Mitä? Sale. Nätti. Tää olikin vähän haastavampi kuva kuin mä kuvittelin. Ihan sama. Jatketaan. No. Mitä? Ei! En mä niin hyvä oo. No siis kaikki ekalla, kelatkaa. Ihan sairassa. Ukko lieke. Mä oon oppinut 5 temppua ehkä jossain tunnissa. Jep. Niin kun mä en oo ikin kehittynyt noin nopeasti parkilla. Tää on ihan sairaan hyvä. Ei vedä oikein myrtsivertoa tällä. Mä ymmärrän täysin miksi ranskalaiset ajaa mitä näin. Joo. Ihan täysin. Jep. Tästä näkee niinku. Täällä on tällainen. Tuollahan on siis tollanen ihan valtava puulikin. Mä yritän saada sieltä jotain klippejä, mutta mä oon kyllä nyt... No vois käydä kuvaa siellä jonkun laini vielä ennen kuin tää lähtee. Joku sellainen chilli. Kyllä mä jotain chilliä saan siellä aikaa. Kyllä joku chillin lainissa. Jep. Varmasti. Haluatko pistää vielä yhden tempun? Joku bangeri vai? Oisko Brie... Mä näin kun sä koitit frontiboardi Brie 2 tuolla. Joo. Hoitaa se. Ok, let's go. Mä menen tonne kuvaan. Okei, Arakin sanoi, että se vetää jotain ylös. Onkohan mä tässä ihan pahasti ees? Mitä? Äijä tuho. No juu. Kert tuho. Se veti tänäänkin practiceskin ihan sika hyvin. Frontti! Mihin mennään? Ois ollut aika kova, Haluatko ottaa ton vielä? Joo. Okei, Mika heittää.
Nyt vetää Simo. Simo ja lipslide. Arttu Koiranen. Suomen SM Street kuski. Nice. Ja sieltä. Kyllä äijä näyttää. Näyttää, että se hyppäsi grindas ilmassa. Siellä oli oikeesti reili. Baari haettiin. Pistä toi baari vielä klipille. Mä oon saanut tän vlogin. Olisiko törkeä? Joo. Okei, haki vissiin baabaa. Pistä toi linja päälle. Nice. Ei, ois mennyt. Simo ja backside lip slide, kysymysmerkki. Mika ja Mikkeli. Manual. Tuleeks Bri ulos? Ei tuu. Ei se mitään. Oi, täältä tulee temppui suunnasta toisesta. Siis kannattaa kuvaa sun frendejä, sit kun sä kuvaat niitä, niin sit ne vaan rupee tekee kaikkea ihan tyhmää. Ja sieltä! Let's go. Tää oli sairas. Mika Jäävalo ja Manuel. Ja hiili ulos. Lasketaan. Kuvatkaa mulle joku twistilippi. Yksi twistilippi. Okei, mitä te kertoo? 7. Tää 7 tolleen. Tolleen vaan. Aija, pyöriks sun pääs yhtä kovaa kuin mitä sä pyörit? Ei kun se niinku counterbalancea, se pyörii yhteen suuntaan, niin kun menee seiskoon, niin se on täydellinen balanssi. Make sense. Eli mitä kovempaa pyörii päässä, niin sitä paremmin te teette asteet. Joo, kunhan pyörit eri suuntaan, koska jos sä pyörit siihen suuntaan, mikä on niinku pää sekasin, niin sä menet ihan hullu. Sit sä menet hulluksi. Kyllä. Alright. Tehdään twistilippi. No mä tekee twistilippi. Vähän kuumutuksia. Hei! Miksi mä teen? Osaa puolta. Joo! Oma. Teestä. Miksi? Yhden jalan twisti. Ai niin kuolla. On mitä tehdä yhden kunnollisuus. Sieltä se tuli. Äijällä oli. Tuolta kuulostaa kun ne puhuu täällä ranskaa. Jotain muukin ne sanoo, mä en ymmärrä kaikkea. Tämä on kaikki mitä mä ymmärrän. Mä sanon vaan suomeksi, kiitos. Sitten me kuvailtiin vielä vähän kännykällä IG-klippejä. Mä koitin tuollaista ihmeen Gabi-liparia. Tuli yllättävän vaikea heittää tuolla jotenkin tosi jyrkästi. Sitten ländisin sen ja tein tuollaisen wallridin 100. What the shit you filming me? Ja joo, halusin lisätä siihen vielä barsin, niin sitten mä koitin sitä vielä pari kertaa uudestaan. Ja sitten otettiin eka temppu päälle ja sitten myös 100 barssi haltuun. Ja sitten Mika koitti kans tällaista Manu-hommaa tuohon. Se koitti Manu Briitä. Se aika lähelle tuosta heti parille ekalla yrityksellä. Toi on ollut ihan eka yritys, mikä tuossa oli ekana. Kert heitti tollasen pikkulinja. Joo, ja sit Mika pisti Manu haltuun. Ei nyt tullut multa valitettavasti niitä puuliklippejä, mutta näette niitä mun shortsista tai sit Instagramista tai sit TikTokista. Joo, video oli siinä, niin muista tykkää video ja tilaa kanava ja tulkaa mun ja Mikan leireille.